Hei, hei, hei kaikille, se on Jarsi taas täällä ja tervetuloa mukaan Jurassic World Evolutionin pariin. Jatketaan siitä, mihin jäätiin. Vettä tulee, kun Suomessa juhannuksena konsanaan. Ja niin, toivottavasti kaikilla oli hyvä juhannus. Eipä siinä. Mä epäilen, että tämä video tulee ulos juhannuksen jälkeen vasta. Siellä on meidän Triceratops DRC-01. Ja te voitte nimetä myös muuten näitä dinosauruksia uudelleen, jos te tykkäätte, mutta mä en oo nähnyt sitä niin kauhean tärkeänä juttuna. Mä luulen, että me voitais ottaa uusi contract tähän väliin. Sillä mä otan Seros, contracts. Okei, menee minuutti ennen kuin me voidaan, mä olenkin unohtanut jo sen. Jos meillä on ihmisiä täällä tällä hetkellä. 46. Joo, mä tiedän. Ei oo paljon porukkaa. Me odotetaan nyt lähinnä, että nää meidän Expedition-tiimi tulee takaisin ja tuo meidän DNA tai genomet ihan miten vaan. Mutta meillä ei oo mitään päivitettävää. Dig speed, dig yield. No sieltä ne tulee. Jehaa! Just kun pääsin mainitsemasta. Fossils are here! Mä tosiaan kuvasin sitä videon heti perään, edellisen perään, että tosiaan mä en pysty välttämättä kommentteja. Jos te olette jotain palautetta laittanut, mä en pysty ehkä niihin vastaamaan tämän videon puitteissa, mutta nice. Maksaa jonkun verran, mutta ihan hyvät fossiililöytö, eli tällä me päästään aika lähellä sitä 60 jo. Mä laitan tämän porukan vielä uudestaan sinne samaan paikkaan, jossa vaiheessa nämä paikat myös tehty, eli sä et pysty loputtomiin kaivaa samoista paikoista, eli sä pystyt myös periaatteessa modaamaan näitä dinosauruksia, modify genome. Ja mä epäilen, että joku saattaa pian kohta sitten lässyttää jotain taas. Eli sä pystyt valita täältä erilaisia vaihtoehtoja. Meillä ei tällä hetkellä hirveästi niitä erilaisia, me voisimme valita Robust Digestion 1.0, eli se parantaa resilienceä ja ratingia jonkin verran. Kuinka paljon se itse asiassa parantaa? No ei juuri ollenkaan, mutta siis niinku, otas nyt. 60%, niin lifespan nousee 60%, tai niinku 54-60, mutta se pudottaa samalla meidän viabilityä 1%. Eli se on ihan kannattava uudistus. Täällä meillä ei ole mitään, mutta näitä kannattaa miettiä. Kannattaa miettiä, haluaako ottaa käyttöön vai ei. Eli niillä on parantavia heikentäviä vaikutuksia dinosauruksiin. Ja kuten näkyy, Edmontosaurus on meillä tällä hetkellä 176 000. Modifioinko mä meidän dinosaurust just äsken? Mitäs meidän Edmontosauruksella nyt kävi? Nulgen. Eikö tää on niinku ilman mitään? Jep. Mä en halua modifioida sitä nyt. Mä otan sen mieluummin ihan tavallisena. Se maksaa vähän vähän. Mitä enemmän sitä modifioi, niin sitä tai modaa niin sanotusti, niin sitä enemmän Okei! Okay. Welcome to the islands. So here's our basic conundrum. We want to keep our animals under control while simultaneously encouraging instinctive behaviors because these animals have potential as combatants. Look, everyone's fair object, myself included, is to have these animals running free and loose in the park. But we can't exploit them globally without taking some chances. Niin. Sitten me saatiin tehtyä 150 tonnia. Ei ihan hirveä iso raha, mutta ehkä me selvitään siitä. Mä luulen, että ei pystytä tätä toista vielä kyllä nyt tekemään. Jep, nope. Unlock condition. Miksi sä annoit sen tehtävän? No joo. Eli me ei pystytä tätä tekemään oikeastaan mitenkään päin. Missä se toi saari esistä paitsi on, niin kuin, että kuinka pitkään se tossa saariketjussa nyt sitten on? Ei toi. Tämä. Se oli Isla... Takano. Ja se on niinku ihan täällä, että me ei pidä ensin päästä Isla Muertalle, sit me voidaan hypätä sieltä Isla Takanolle. Ja sitten on vielä Pena. Niin Penalta pääsee vasta tänne. Sornalle. Okei. Mutta toi tehtävä tuli tehty. 150 tonnia kilahti sen silentien meidän taskuihin. Kuten näkyy meidän... Okei, transmission incoming, joten annetaan jonkun puhua.
Lambert here. I've got a new assignment that I think is perfect for your skill set. Give it a once over, then let me know if you're interested. Eli tosiaan Edmontosaurus pitää saada 50%. Me voidaan ottaa se tehtävä vastaan, sit saada 1 000 000 ja plus vähän muuta hyötyä. Extracted enää, meillä on 69% tällä hetkellä. As you can imagine, the animals in the various facilities are constantly probing for weaknesses in our security systems. They're smarter and more devious than people give them credit for. But I refuse to underestimate their capabilities. Hyvä. That's why I'm always testing and evaluating our security protocols and barriers. And this is where you come in. Great job. Gotta give this guy Lambert his due. He actually sees these animals as both opportunity and threat. Ooh, ja Malcolm tykkää sitä kusta. Mutta me pitää nyt rakentaa akkusentteri. I'm gonna need you to extract enough DNA from fossils to incubate and hatch a dinosaur. This is the first phase of this mission. Carry on. Yes, yes. Niin totta, me pitää rakentaa akkusentteri, eli... Okay, next you'll need to incubate the animal in a Hammond Creation Laboratory before releasing and housing it in an enclosure. You'll also want to make sure we've got an ACU presence on this island. Jep, mä teen sen, älä huoli. Eli tämä, 400 000 menee tähän. Sitten sen jälkeen meillä onkin alle 1 000 000 sitten jo. Ei se mitään, me tarvitaan tämä, meidän pakko tehdä se. Missä haalasta mahtuu varmaan tähän väliin. Mä en haluaisi käyttää hirveästi rahaa siihen, että mä yritän no, rakentaa sitä ne alas, eikä siinä mitään nyt sitten. Mihin mä saisin sut mahtumaan? Sä et sen verran iso laitos, että sä et mahu ihan mihin vaan. Tohon mahtuu. Okei. Okay. Mä laitan sut sinne. No. Di-di-di, no power! Uh-oh. Eli meillä ei oo tosiaan... Build more power stations or increase your output. Jees, jees. Rakentaan toinen tommonen sähkölaitos. Power Stage 500 000. Dammit. Meillä alkaa raha vähentyä uhkaavasti. Tää ei ilmeisesti mahu tänne. Nope. Voi. Ehkä me saadaan sit tänne. Outside buildable. Niin toi näyttää, toi kertoo meille mihin me voidaan rakentaa. Jos me tehdään tänne taakse, eikä se on iso ongelma. Tänne vähän piiloon. Sommittelmani ei nyt ole ihan niin hyvä kuin mitä mä itse toivoisin, mutta... Noin. Nyt voidaan vetää tää johto... tonne ja... No. Ja sit kun tää on valmis... Niin kaikki on hyvin. Menihän se tien, että menihän tän oikein päin. Mulle puolelle se tien piti tulla. Mulle se oli tälle puolelle. Jep, tälle puolelle. Sä ikään, että mä laitoin sen väärin päin. Joo, meillä ei ole hirveesti rahaa tällä hetkellä käytös, koska... Mitä rakentaa kaiken maailman? Hökkeleitä. Noin. No nyt meillä on ainakin sähkö, eli no boy, big deal. Ja nyt meillä on myös akusentteri, eli tää paikka pitää huolen siitä, että jos joku dinosaurus pääsee karkuun, niin sä pystyt, tää helikopteri pystyt komentamaan tän helikopterin hommiin. Tiedätkö, niinkun, pysäyttämään sen dinosauruksen, niinku lamaannuttamaan sen, nukuttamaan sen, ja sen jälkeen pystyt kutsumaan transport-tiimin hoitaan sit sen niinku sivuun siitä. Paljon sitä on maksaa nyt toi... Oliko se reload speed? Jep, eli lataamisnopeutta pitää parantaa. Mä oon tuhannut vähän turhan paljon meidän rahaa. Reload speed, paljon tää maksaa? 100 000, no joo, tehdään se. Let's do it. Koska me saadaan tästä kuitenkin 1 000 000 sit, kun me saadaan tää tehtyä. Meidän pitäisi saada Edmontosaurus nyt ulos ensin täältä. Mä luulen, että me saadaankin. Jep. Edmontosaurus. Taitaa olla isoin tällä hetkellä näistä dinosauruksista, mitä pystytään tässä mapissa hoitamaan. Meillä on enää 100 000 rahaa, mutta sitten kun tää on tehty, kaikki on hyvin. Eli ei hätää.
Ja meillä on jonkin verran ihmisiäkin lisää sen jälkeen. Meillä on tällä hetkellä tosiaan kävijöitä vaan 46. Eli ei kovin paljon. Nää muutamat ihmiset täällä pyörii. Mä haluaisin, että näitä ihmisiä pystyisi ehkä klikkaamaan sillä niin kuin, että mä näkisin mitä ne ajattelee, mitä ne haluaa, mistä ne tykkää ja niin edelleen. Mutta ikävä kyllä sitä detailsia ei ole. Jos olet ikinä pelannut rollercoaster-tykoonia tai suutykoonia tai jotain vastaavaa peliä, niin niissä näitä pystyy tsekkaamaan ihmisten mielipiteitä. Feeders! Different dinosaurs require different diets. Make sure to place the correct type of feeder in an enclosure. I'm a red meat man myself. Hahaha, toivottavasti sut pystyy sitouttua ja syöttää jollekin liskolle. Mutta ikävä kyllä ei pysty. Edmontosaurus on varmaan aika pian valmis. Toivotaan, ettei käy huonosti, koska jos se kuolee, niin meillä ei ole rahaa hankkia uutta. Me tehdään 8 000 tappioita tällä hetkellä. Mä ehkä otan semmoisen riskin, että mä lähetän tän porukan etsimään jotain. Mä toivon, että se löytää, tiedättekö, jotain hopeeta tai jotain rodiumia, niin me voidaan myydä se, että me saadaan rahaa. Ja lasken sen varan, että Edmontosaurus ei enää kuole, koska se on melkein valmis, niin mä en usko, että se kuolee. Sen jälkeen me tiedän antaa 1 000 000 ja kaikki on taas vähän helpompaa. Ihmiset tykkää enemmän, kun täällä on enemmän erilaisia dinosauruksia ja varsinkin tommonen iso Edmontosaurus, niin kaikkihan on ihan innoissaan siitä. Noin. Edmontosaurus on valmis, joten let's see! Se näyttää vähän siltä, että se olisi ankannukka. Right. This next bit is gonna sound a little crazy because frankly, it is. But we are gonna encourage one of the dinosaurs to breach our containment grid. We'll then react and see if our procedures and personnel are up to the challenge. Yes. So at this point I'd like to take back everything I just said about this guy. Jep. Ne haluaa tosiaan, että toi dinosaurus pakenee tuolta. Että ne tosiaan pakenee tuolta häkistä ja mä en oikein pidä siitä. Tuntuu, että sä haluu rikkoa ton portin. Eikö se olisi helpompi, jos mä avaan sulle tiekkä tän portin? Koska sä voit manuaalisesti myös avata tän portin. Eli jos sä haluut aiheuttaa kaaosta, niin sen kun sä menet tänne ja avaat sen portin. No niin, älä rikosta aitaa, vaan me sit portista ulos. The ACU, or Asset Containment Unit, should be your first port of call to bring down a rampaging dinosaur. Kuten näkyy, se häipyy. Se häipyy nyt. Eli nyt äkkiä toiminta, eli te task, hoitelkaa se, nukuttakaa se. Eiks niin? Ja nyt se karkas. Close the gate, please. Okay, we have our runner. Time to tag him and bag him. We're using less than lethal, but remember, that dinosaur doesn't know this is just supposed to be a drill. So watch your back. While I understand the need to keep our security as sharp as possible, this is not the way I would go about doing it. You have a problem with how we keep you safe, Doctor. I'm happy to discuss it at a later time. Right now, we have our hands full. No, onneksi ei tee ainakaan mitään ihmisille, mutta kuten näkyy, niin ihmiset jokseen lähdistä, että what the fuck, noin. Nyt se on nukutettu. Boom. Sen jälkeen me käytetään täältä transport team. Take that dinosaur, ja sitten palautat sen tänne näin. You'll need to call in the offshore transport team to safely move this dinosaur back to its enclosure. Yes, Cupboard Finch, mä tiedän. Mä oon tehnyt tän tehtävän joskus, mut joo. Nyt me vaan odotetaan, että dinosaurus siirretään tonne. Sekään kaikki on hyvin. Toivottavasti löysit jotain hyödyllistä, niinku rodiumia tai jotain. Ooh, 40 000. Tää on ilmeisesti paska. Ihan niinku dinosauruksen ulostetta. Sitten tuli 40 000 ja silveriä 120 000. Eli meidän uhkayritys toi sen, mitä me toivottiinkin. Ja nyt näkyy, kuinka toi pirun iso alus helikopteri kuljettaa meidän Edmontosauruksen takas sinne, minne se kuuluukin. Sen olisi voinut antaa rikkoa ton aidan, mutta mä en viitti tehdä sitä, koska sen joutuu korjaamaan, sitten se maksaa
tyyliin jotain parikymmentä tonnia pian. Kaikki, mikään ei halpaa dinosaurusbisneksestä. Ei kannata lähteä siihen mukaan, niin kuin, jos teillä ei oikeesti niin kunnolla rahaa. Et mä epäilen, että tommonen pankissa käynti ja ilmoitettiin, että te olette perustaa dinosauruspuiston, niin mä luulen, että Nordea tai mikään muunkaan pankki ei heitä teille silleen, että tossa, joo, ota tosta 50 miljoonaa tuon dinosauruspuistoa varten, mikä voi pahimmillaan ryöpsähtää käsiin ja tappaa meidät kaikki. Eli mä epäilen, että se ei ole ihan kauhean hyvä. Okei, 100 tonnia tästä. Ei pitäisi olla kovin vaikeeta. Complete an expedition. No kohta meidän helikopterit palaa takaisin itseasiassa varmaan. Hetkinen, vai palaako? Onko se poissa edes? Ei. Ja transmission incoming! Ja kuka se voi olla? Se on... me tehtiin ensimmäinen security-tehtävä. Miljoona tuli sieltä. Storm Defense Station is now available. True and square. Look, the thing is, we're still learning where our boundaries are when it comes to keeping these animals under control. God knows they're working out ways to exploit our weaknesses. Guess we'll find out who gets to the limits of our abilities first. Us or them. Ever vigilant. Niin. That's always been the challenge of the Jurassic Industrial Complex. Exploitation versus security. The immense potential for profit and for violence. Yes. Näin on. 7 tonnia tulee takkiin tällä hetkellä johtuen ihan tosta, koska me aletaan käyttää toista sähköä. Laitetta tällä hetkellä meillä on myös Storm Defense Station, eli se auttaa, jos myrsky tulee, niin suojelmaan niitä rakennuksia jonkin verran sen lähistöllä. Mä jätän sut varmaan tonne, koska meidän tarvitsee toi tehtävä, ja sitten me saadaan siitäkin taas rahaa. Nyt meillä on miljoona rahaa, ei hätää. Meillä ei ole suurta hätää, me tarvittaisiin ihmisiä tänne, että me saadaan rahaa, koska meillä on tällä hetkellä tosiaan, no nyt enää 1 700 000 tappiolla, koska ihmisiä tulee tänne. Ihmisiä tulee. Huomattavasti enemmän nyt kuin eri dinosauruksia. Meidän Strutia mainokset on sen verran hyvässä hapessa. Itse asiassa mä luulin, että voidaan luoda toinen semmonen. Kuten näkyy, se lifespan on vähän korkeampi kuin edellisen. Edellisen, joka on tällä hetkellä itse asiassa 20 päivän tai mikä ikäinen tointikin onkaan. Niin se on puolivälissä elämässä. Voi elää reilusti se ylikin, mutta... Tarkastetaan meidän Edmontosauruksen vähän, miten... They like good-sized grassland areas with a slightly smaller coverage of forest. The dinosaurs are vulnerable to all predators. They live in large social groups to survive predation and like to have dinosaurs from other species nearby. Eli Edmontosaurukset tykkää, kun on muita dinosauruksia paljon lähettyvillä ja meillä niitä on huimat 3. No mut nyt meiltä tippuu toinen Strutia Minus. Dinosaur that furthers the case of a direct linkage to our modern birds. Modern birds. Jep, nyt meillä on pari Strutia Minusta. Kato, toinen menee heti sinne. Oh, sukulainen. Jep. Tykkään tästä sateesta. Tää näyttää itseasiassa tosi hyvältä. Kun katsoo ne dinosauruksiakin, niin nekin näyttää oikeasti, että sade niinku tarttuu niiden iholle ja... Oh, socializing. Kuinka kiva. Onko teillä ruokaa vielä? 7/6/10. Joo, mä luulen, että me lähdetään Ranger Team tonne. Te voitte mennä tänne ja täyttää ton ruokaasti noin. No helppo se on. Ne hoitaa sen itse. Ei sun, sä voit ajaa tietysti itsekin varmaan sinne mennä, mutta... Tästä Triceratopsista sanottiin, mä en oikein lukenut näitä. Tässä lukee, että ei varmaan, tai niin kuin ei lue, että... They form one of the largest social groups, although they're still smaller than many other herbivores that tolerate the modest... Okay. That expedition was a success in large part because of you. Take a bow. But don't expect me to clap. Yeah. Thanks, Isaac. Ja nyt on transmission incoming! Ja se on Isaac! Isaac, how you doing? I got some cool stuff you need to be a part of, so I'm putting it out there. Come on and help the winning team. Mine.
Eli meidän pitää saada Ceratosaurus tasolle 50. Ja totta, jotta me onnistutaan siinä. Rely on drawing people in. And what is more attractive than new dinosaurs? Well, me, of course. Yeah, no, what I'm saying is let's get some fresh dinos in the hopper. Jep, sä haluat lihansyöjä dinosauruksen tänne. Se onnistuu kyllä, se ei ole mikään iso ongelma. Se itse asiassa onnistuu suht helpostikin, jos haluaa. Ne voidaan... Ai niin, meillä on tosiaan uutta DNAta täällä tyrkyllä. Trisetropsin very high quality, hyvää. Ja toinen. No. Voidaan itse asiassa tuhlata ehkä sen verran rahaa, että me laitetaan tohon tämmönen Weaving Gallery. Ja tota... too close to dinosaur. Häivy. Me pois. Me pois, Edmontosaurus, me pois. Liasoidinosauruksessa on se ikävä puoli tosiaan, että ne on huomattavasti vaativampia ja vaikeampia kuin tota noin kasvinsyöjät. Ja mä oletan, että aita riittää tää. Meillä ei ole nimittäin muuta vaihtoehtoa tällä hetkellä meidän käsissä kuin light steel fence, niin mä oletan ja toivon, että se riittää. Täällä on myös mahdollisuus meillä mun mielestä päivittää tai hankkia niin kuin electrified light steel, eli mä luulen, että me tehdään se ennen kuin me hankitaan mitään muuta, koska mä haluan varmistaa se, että se ei karkaa. Mä en ole laittanut sitä ikinä tämmöisen aitauksen. Mä viimeksi, kun mä olen yksinään pelannut tätä, niin mä laitoin sen tosiaan tuon sähköaitauksen. Se vie sähköä, joo, mä tiedän, mutta mä en halua ottaa sitä riskiä, että se karkaa, koska sit meidän tarina on taputeltu. Mitään $742 tällä hetkellä voitto, eli aika niukasti. Meillä on 23 kävijää tällä hetkellä, eli kaikki on ihan ok, mutta ihmiset ei niin kuin, mä en tiedä, eikö ne välitä oikein, että jos täällä ei ole, niin kuin tännehän voi hankkia tosiaan niin kuin hotelliin, sitten jos dinosaurus pääset karkuun, niin voi mennä tänne piiloon, erilaisia tämmöisiä rakennuksia. Katsotaan sitä sitten. Mä myöhemmin mä laitan nyt tämmösen Weaving Gallerin tähän, että ne voi tulla, tiedätkö, kattoo, kun dinosaurukset syö. Totta kai, nehän on tyytyväisiä siinä vaiheessa. Ne näkee dinosauruksen ihan läheltä. Kukapä ei olisi, jos sä tuut dinosauruksia kattoon, niin kyllä sä varmaan haluat nähdäkin niitä. Eli kohta pääsee ihastelemaan sen dinosauruksia. Meidän Ceratosauruksen fossiilit taisi just tulla. Hopeeta, hyvä juttu, saatiin vähän lisää rahaa. Medium quality, Ceratosaurus high quality, Ceratosaurus, oliko se high? Voisi olla, että se oli. Oliko se high? Oli. Noin. Sillä me saadaan 50% Ceratosaurus, eli win-win situation. Mä luulen, että me voitais tehdä sille, tiettikö, tähän jonkinnäköinen aitaus. Sitten me voidaan poistaa jonkin verran puita. Mä muistelin, että se ei maksakaan mitään. Maksaisi jonkun verran, mutta... Koska mä muistelin, että Ceratosaurukset, tai ylipäänsäkään lihansyöjät, ei viihdy hirveän hyvin metässä, jos ei niinku lasketa jotain pikkulihansyöjä. Me voidaan rakentaa näin tää ensin. Noin. What's worse, treating these creatures like grist for the mill or cropping them up as curiosities? Niin. Ajan Malcolm on aina ollut vähän tommonen. Kato, heti nousi tähtimäärä, kun me rakennettiin tää, missä ihmiset pääsee kattoon näitä dinosauruksia. Totta kai, kun kaikki haluaa päästä kattoon dinosauruksia. Ja se tarkoittaa taas lisää rahaa. Eli nyt 23 tonnia tulee jo, tiedättekö, niin kun, onko se minuutissa? Yep. So you've got dinosaurs your guests want to get up close and personal with. The thing is, they can't construct facilities to increase visibility and keep visitors the right side of the safety glass. Ei se voisi rakentaa erilaisia tämmöisiä rakennuksia, että ihmiset näkee dinosauruksia. Nyt kun ne näkyy, ihmiset näkee niin kuin käytännössä tota tälle alueelle. Tuolle siniselle alueelle. Tälle alueelle näin. Eli kun ne kattoo tuolta, ne näkee hyvin, kun dinosaurus tulee syömään, eli täydellinen spotti sille. Sitten meidän täytyy suuntaa meidän Ceratosauruksen aitaus, eli
Ilmeisesti meidän sähköaita ei ole vielä valmis. Koska se ei ole ilmestynyt tänne. Mä epäilen, että siinä voi mennä hetki vielä. Jep, minuutin verran, se on vähän alta minuutti. Ja se on valmis. Ja niin, kyllä ihmiset on innoissaan varmasti, kun dinosauruksia riittää. Me voitais joku dinosaurus tänne myös hankkia vielä. Toinen Triceratops ehkä. No why not, meillä on sen verran rahaa. Te voisitte lähteä hakemaan lisää. Ehkä Ceratosauruksen fossiileja. Toivottavasti löytyy jotain sivutuotetta myös. Meidän kannattaa, meillä on koko ajan rahat vähän vähissä. Ups, väärä nappi. Meidän pitäisi ehkä kannattaa ottaa joku diili. Isaac Clement ehkä? 100 000. Not entirely sure what a genome is, but if it's new, I like it. So, is it new? Yes. Then it fits the bill. Okei, no meillä ei ole mitään uutta genomea, mikä olisi niin kuin tiettäkö yli 100 mahdollista hankkia. Koska meillä on kaikki dinosaurukset tällä hetkellä käytössä. Se voi olla pieni ongelma. No, ei se mitään. Eli meillä on nyt sähköaita, mutta ongelma on se, että sähköaita maksaa myös jonkun verran. 800 per... Okei, nämä molemmat aidot maksaa saman verran, joten no big deal. Eli jos mä vedän... Aivan, sähkö ei riitä tonne. Eli meidän täytyy ennen sitä laittaa tänne power station. Vaikka tiedättekö niinku tohon. Ja sitten vetää se kiinni. Ei yletä tonne asti ihan. Eli vedetään se tonne ja tonne. What? 3 ja 150 tonnia vaan sit. Pöh, hirveä homma. Siis niinku silleen, että se maksaa kuitenkin aika paljon. Se maksaa aika paljon niinku... Okei, meillä ei ihan sähkö riitä niinku tonne asti. Ongelma tässä tekee ehkä se, että meidän pitäisi rakentaa myös toinen niin kuin mistä kaartuu tälleen tyhmästi? Ehkä kääntää sitä jostain niin kuin, että se ei tekisi tätä kaartu. Okei. Ongelma tässä on nyt se, että meillä ei riitä rahat tämän aitauksen tekemiseen. Ellei me saada nyt tiettäkö jostain vaikka hopeeta tuolta. Toivottavasti sieltä löytyy jotain hyödyllistä. Fossiilia, kiitos. Ja sen lisäksi jotain muuta. Nope. Mediumkuolitus Ceratosaurus. Me voidaan tehdä toinen, mutta myydään toinen. Jees. Tiedän, se on ehkä vähän kyseenalaista, mä itsekin tykkään myydä noit, mutta... Mutta, koska jos me halutaan saada tämä valmiiksi, meidän pitää saada rahaa, koska me tarvitaan toinen Hammond Resort Labs, joka maksaa sen 400 000, eli meidän rahat ei meinaa riittää millään siihen. Lähetetään teidät uudestaan, se maksaa jonkun verran, mutta... Ja samatta tästä löydätte jotain. Yksi vaihtoehto on tietysti, että me voidaan kuoriuduttaa ne Ceratosaurukset myös täällä. Mutta... se on väriskaapeli. Toinen hieno Triceratops. En tiedä, mihin mä oon onnistunut mälvää meidän kaikki rahat. I see you've hatched a Triceratops. Might be cute now, but that's only gonna last for about a week. Mä en tiedä, mihin me onnistun mälvä meidän kaikki rahat. Ihmisiä meillä on kuitenkin jonkun verran. Me tienataan jonkun verran rahaa koko ajan. 42 tonnia.
Hienoa. Se on hyvä homma. Koska meidän täytyy saada tää nyt valmiiksi. Ja meillä ei tällä hetkellä ole tarpeeksi sähköä. Mä sen päivän, kun me rakennettaisiin tavallista aidasta, mutta... Mutta tää on ottaa turvallisempi ja meidän... Homma päättyy saman tien siihen, jos tota me ei saada... Ehkä mä vaan vedän sen tosta noin, koska mun mielestä porttikin pitää saada tehtyä tähän. Ja porttia ei saa tehtyä... ...kovin lähelle, eli... Noin... Noin... Noin. Noin ja... No. Se on siinä. Meillä ei ole rahaa nytten. Tällä hetkellä tota... Tehdä enempää. Me saada Hammond Research Labsia eikä todellakaan Ceratosaurusta. Noin, nyt meillä on myös sähköä kaikkialla. Eikö oo? Eli Ceratosaurus voi periaatteessa tulla, mutta me tarvitaan ensin... Tarvitaan myös portti. Mä toivon, että me löydettiin jotain hyvää. Tiedättekö jotain... Rhodiumia... Okei, okay, Rheniumia löytyy 100 000 siitä. Tästä kakkakikkareista tulee 40 tonnia. No, ehkä tämän medium quality mä myyn. Ja... No, joo. Sitten me lähdetään ton tiimin uudelleen matkaan. Mä tiedän, että se maksaa, se tiimin lähettäminen. Tiedän sen kyllä, mä lähetän sen tonne. 75 tonni menee sinne, mutta tota... Mä oletan ja toivon, että he löytää jotain. Koska meidän Ceratops... Ceratosaurus-häkki on valmis muuten. Mutta meikäläinen päättää tän episodin tähän. Kiitos, että olette mukana kaikki. Meikäläinen Jarse, palatkaa mukaan myös seuraavaan episodiin, kun jatketaan meidän Jurassic World Genesis-velje. Eli... Oikein hyvää kesän jatkoa tosiaan, ja toivotaan, että sä etkin suosii meitä vähän paremmin kuin juhannuksena. Ja palatkaa mukaan myös ensi kerralla. Moro moi!